pyörää vaan ajaa. Eikö se kooteemo se kova tykkiä vittu vetässä työntänä saada? No vittu näin on juu. Vetot menee helppoa. Vittu, sä oot voittanut tuon kisan. Petä, anna mennä vaan. Mihin sä venät sen kooteen? Ei vittu me. Täällä meni takajarru. Missä kohta? Petä, se ei vittu ihan mihinkään jarru. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Otanko jalat? Limaa. No? Ties se Petä kaatopaikalle vaan. Minu! Kyllä se menee!
Niin toi, se kohta kaatuu koko äijä. Yeah.